No niin, morjesta kaikille vaan tästä ja... Morjesta vaan kaikille tästä ja laitetaan tästä Jack Moore tulille sitten ja ruvetaan taikasauvaa paukuttelee sitten aika runsaasti tästä sitten, niin kiitos. Tästä laitetaan sitten toi niinku toi taikasauva sitten paukuttelemaan sitten, että jatketaan taikasauvan paukuttelua jatketaan tästä sitten aika runsaasti. Ruvetaan paukuttelemaan taikasauvaa, tästä se lähtee taas. Kolmas osa jatkuu tässä sitten ja paukutellaan taikasauvaa sitten niin, että lähtee. Kolmas osa. Ruvetaan kattelee sitten, miten taikasauva paukuttelee. Vai paukuttelee, paukkuuko se yhtään vai miten se paukkuu sitten. Niin se jää nähtäväksi sitten. Vai paukkuuko vaan takapuoli pelkästään? Jos ei taikasauva pauku, niin se ainakin sitten. Mutta nyt katsotaan tässä sitten. Mitäs tolle voi tehdä? Rofelios. Voiko sille tehdä sitten tämmösenkin? Ei tollasta. Leviosa. No ei sille voi tehdä yhtään mitään. Voiko sille tehdä täältä? Ei kun... Voiko sille tehdä no... Niin voiko sille tehdä täältä mitään? Tehdään täältä sitten joku taika. No näkyvyysloitsu. Tehdään näkyvyysloitsu sitten. Ollaan näkymättömiä. No hohoi! Nyt mä saan ne auki, kun on näkymättömänä. Näkymättömänä ne ei näe, että minä arkun aukasen. Noni, nyt se onnistui se. Nyt me tiedetään, että... Et miten me saadaan toi taikasauva, ei kun noi arkut auki, kun mä ihmettelin, että miksi niitä ei saa auki, kun siinä on se silmä kattelee. No sehän näkee ton paukuttelijan niinku. Sehän näkee velho paukuttelee, mutta silloin kun se on piilossa, niin se ei näe sitä, niin se voi hiipiä sinne ja luikauttaa arkun auki. Niin nyt me tiedetään, miten ne arkut sitten aukaistaan ne, missä silmät vahtii. Velho paukuttelijaa. Niin nyt saadaan arkut auki, missä silmät vahtii. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. Nytkö mä voisin siirrellä noita? Otetaan kirjaan! Ohoin! Kirjan sivu tuli sieltä luikauksella. Kirjan sivut luikauksella tuli. Ei sieltä tullu. You crass like a fool. Sinulla on kaikki täynnä. Mitäs mulla on täynnä? Mitähän mulla on täynnä, kun mä en mitään saanut? Mitäs mulla on täynnä täällä? Mitähän mulla on nyt niin pirusti täynnä, että mä en saanut sitä? Tossa ois 8. Vaihdetaan vähän vaatetuksia. Noin. Minkälaiset vaatteeksi nyt tuli, mitkä kengätkin? No niin, se vaihtoi ne hiton hyvät. Depulso, the banishing charm. Useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. No hitto, kun se menetti ne, mitkä kengät siinä, mitkä siinä tietyssä, katsotaan nyt sitä.
Tossa asussa on tommoset kauhean, mä en tiedä onko noi jotkut bootsit, noi on hienot, noi bootsit on hyvät, mutta tässä asussa on tommoset jotkut lakerikengät, jotkut tommoset ihmekengät, ne ei oo edes mitkään. Onko ne edes äijäkengät, mutta tässä niillä mennään. Tai sitten mennään tällaisessa. Käytetään tätä sitten pitkissä tällaisissa kalsungeissa mennäänkö? Pitkässä kalsungeissa. Eikö oliko siinä toisessakin asussa, minkälaiset kengät siinä toisessa asussa, ekassa asussa oli? Siinä on samanlaiset kengät. Tuommoiset tummat. Tässä on ruskeat kengät, mutta tässä on oikein kunnon äijämeininkiä. Nämä on vähän kuin tämmöiset niin kuin, sanooko tämmöiset viikinki, ei kun Pyre of Toste, tämmöiset niin kuin tietynlaiset taistelijan kengät. Mut joo. Otetaan noi sitten, laitetaan tommoset ruskeet nahkakengät jalkaan. Mitä en itse laittaisi ikinä. Ite en käyttäisi ollenkaan. Ite ei oo meikäläisen tyyliset. Mut tää nyt käyttää ja sillä kun ei noita kenkiä voi erikseen valita, että tietyt kengät on vaan asu ja mä valitsen ne tietynlaiset kengät. Mutta kun ei saa, kun se koko asu on valittu tähän jo valmiiksi. Näin se menee. Incendio. Lukossa on lukossa, ovet on lukossa. Revelio. Näin se nyt vaan menee. Että sellaista. Revelio. Nohoi! Sieltä luikautettiin. Revelio. No on taas täynnä, ei saatu mitään. Mitä sieltä olisi pitänyt tulla? Mitähän mulla on kantamukset niin täynnä, että mä en saa mitään? Mitkä nämä kantamukset on niin täynnä, että mä en saa muka mitään? Eiku. Hei. Ui. Ohoi, pystytään tulipaukuttaa. Nyt pystytään tulipaukuttaa. Noin.
Revelio. Revelio. Rahaako sieltä tuli? Nohoi, sieltä tuli kellotkin. Kellotkin kilkatti. Reparo. Full. Ei. Revelio. Yes! Siitäkin saatiin sellainen. Yes! Nythän noita tulee niin mukavasti. Oi, se näkee! Nyt se ei nähnyt mitään. Revelio. Ja sieltä tuli sellainen. Siinä sammakot kurnuttaa. Hitto kun sammakot vaan kurnuttaa. Luukossa, ovi on luukossa, ei saa mitään tehtyä. No niin, katsellaas nyt sitten. Revelio. Incendio. Expelliarmus. Leviathan. Accio. Itse kun se ei käy noihin oviin.
Revelio. Oho! Ja se ei haittaa, vaikka toi kummitus näkeekin. Niin. Ei tuu sanomista, että ei saa täällä olla. Poistu heti pois paikalta ja tehtäväsi meni pidalle. Onneksi ei haittaa. Hitto kun allukossa. Morjes, leveliä ei riitä. Revelio. The Daedalian Keys are back. Aren't they brilliant? Hello, Nelly. You seem excited about something. The Daedalian Keys are back. The what keys? The Daedalian Keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Nyt katsotaan. Professor Moll, conjured them to protect the contents Voiko of tehdä certain locked cabinets tehtäviä? years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet, all right. not an easy task, you may find a reward. Why would Professor Mole conjure flying keys? What I heard is that it had something to do with keeping Peeves out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Surely you will be trying to complete the challenge as well. I've tried, and I can't even get past the first cabinets. Perhaps you'll have better luck. I'd love to know what's in the cabinets. Why would Professor Mole conjure flying keys? Joo, nyt tää meni väärin, mä otin vahingossa väärän. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know. Mistähän mä saisin sen, mistähän mä saisin... Mikä kissa? No niin, nyt silitykset loppu. Nytkin silitykset loppumaan, kun menoksi sanoi Andy Lenoksi. Nyt koitetaan soittaa niitä lentoavaimia kiinni, että... Oisko niissä mitään apua, jos lentoavaimia saatais kiinni, niin päästäis niihin huoneisiin? No niin, taas mennään ylös vaan. Tää olikin tämmönen ylösjuoksu. Kauheeta kipitystä ylös vaan. Missä siinä on? Hetkinen. Oi, can you help me? No ei nyt kerkiä, nyt ei oo auttamisen aika. Revelio. Mikä sielläkin pyörii? Kuka täällä on? Toi. Olkoot siellä vaan, en mä tuu sulle jutteleen nyt, kun mulla on muuta tehtävää. No, eikö sä nyt siitä osaa mennä?
Ja se on lukossa vieläkin. Revelio. Se ei aukee. Aukeeko se nyt? No ei aukee. Nyt se on. No ei aukee silläkään. Millä se aukee? Minä hitolla se aukee. No ei se aukee, niin se ei aukee. Yes! Kirjan siivu löytyi. Sieltä semmoinen hommaan löytyi. Hitto. A Daedalian Key. I wonder where it might lead me. Accio! Äkkiä takaisin. Missä se avain nyt menee? Missä lentoavain menee? No. Missä hitossa se avain nyt lentelee? Oi hitto. Missä hitossa se avain nyt lentelee? There's the cabinet. How do I get this key in there? Yes. Uiju. It's coin. Sain avaimen sain kiinni vaan. Nyt sain avaimen kiinni. Nyt siitä kertomaan sitten, että avain on kiinni otettu. Ja mitä siellä sisällä on. Mitä siellä sisällä oli, niin mennään kertomaan nyt se sinne sille yhdelle, että kun hän ei ole sitä lentoavainta kiinni saanut, niin se pitää sitten meikäläisen tehdä.
Ja täällä on lisää näitä lentoavaimia. Hello there. Perhaps you can help me. On vähän kiire auttaamaan. Heard you're defending Hogsmeade against Troll. Away from me! If I could have... Täytyy juosta kovaa kyytiä. If only a new student would... Were you able to follow one of the Daedalian Keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant. What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like a Gryffindor house token. I'd bet it unlocks our house chest. I call them house chests. I've seen the one in our common room. Yeah. I heard there are also in the other common rooms. Keep an eye out. Juuri kiinni sain. For so much effort, the prize must be something grand. I should see this through and find the Gryffindor house chest. Vieläkö tuo lentelee tommonen lentoavain? Monk wine is not my favourite, but it'll do in a pinch. This must be my house chest. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Nohoi! A few by the look of it. Hei, se saatiin tohon se yksi tuli. Oho! Montako siellä tarvita ihan uskomattomasti. Sitten syödään muutama, missä täällä on omena. Onks täällä jotain syötävää jossain? Syötääpä tossa. Syödään vähän pähkinöitä. Hörpätääs tostakin vähän tommosta kuppi kuumaa kahvia naamariin, niin että jaksetaan. Sitten mennään taas. Hitto kun se on lukossa. Sitten mennään kattoon tonne. Nyt sitten lähdetään juoksenteleen takaisin. Nyt mennään takaisin, hei, nyt mennään takaisin.
Mikä siellä meni? Yes! Kirjan siivut saatiin. Yes! Saatiin kirjan sivut näppärästi. Kirjan siivut saatiin. Mä kautta kun tässä saa niinku tai ei paukuttaa kun juosta niin, että lähtee. Yes! Kirjan siivut saatiin. Revelio. Do not judge a steed, for size is not stature. Yes! Siitä saatiin sellainen. I need to catch up on my letter writing. I think my owl's getting cobwebs. I was worried. This cannot possibly be. Minne se avain nyt? Minne se meni se avain? Minne hitto se avain nyt luikahti? Minne hitto se avain nyt luikahti? Ei me nyt kirjastoon mennä. There's something in there. Revelio. Voi hitto, kun se nyt luikahti jonnekin se avain. Höh. No voi nyt hemmetti. Se nyt vaan luikahti jonnekin. Ei voi mitään. Sinne meni. Mitä hemmettiä? No, älä nyt riahu siinä. Revelio. Accio. Leviosa. Incendio. Expelliarmus. Hitto mitä touhua, kun 2 harriskaa rupee riahun niin, että lähtee. Juman kautta, ei nyt ruveta riahuun. Made the mistake of leaving my potion. Revelio.
Hitto, kun ne rupee ne ritarikkiin riehumaan siitä, hakkaa toinen hakkas sen ihan lyttyyn. Kesken juoksuun ne rupee hakkaan toisiaan. Tiukkaa suolea. Kiitos kaikille seuraajille. Oikein kovasti. Ahaa, luutalentelyä! Se ois luutalentelyä! Luutalentelyä, luutalentelyä. Everybody grab a broom and we shall get started. No niin, nyt pääsee luutallentelyyn. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Meillä on uusi oppilas täällä, luutalentely. Uusi oppilas. Turbolento. Hän saa turboluudan. Ja sitten lennetään niin, että lähtee. Some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take. Ajolasitkin täytyy, luuta-ajolasitkin täytyy olla. Well, everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up. Thank you. Now, your turn. Up. Up, you stupid ratty school broom! Up. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Niin, luuta on koulun omaisuutta. Sitä ei saa vahingoittaa. Nyt jos luuta rikkoontuu, niin tulee sanomista. Mikä tappi tossa luuran päässä? Voi morjes, mikä tappi. Ihan tommosen niinku ton lipputangon lipputangon nuppi. Luurassa on lipputangon nuppi, joka ohjautuu. Nyt katsotaan, mitä tässä pitää tehdä sitten. Nyt katsotaan vähän tätä luutalentelyä ensiksi. Mä vähän opettelin tällä luuralla ohjavuutta ja sit mä lähden kattoon tonne. No niin, nyt lähes kattoon nyt sitten. Nyt mennään. Nyt sitten, ei kun se kääntyy noin hassusti. Ei käännytä noin pahasti. Nyt ylös. Ei, miksi ei tää mene ylös? No niin, tietenkin. Ja törmäys meinas mennä. Meinas tulla törmäys. Tulee luutallentely. Yes. Good. Ui, kun meinas tulla. I think I'm getting the hang of this. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise. Morjes. This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! Hello! Nice day for a flight!
Ha! Good. I've got this. Oi, melkein tuli törmäys. Kaasua vaan, kaasua vaan. Kaasua. Nyt kaasutetaan. Boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. No niin, turpoa vaan, turpoa vaan. Up you go! Tän tullaan. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Oi, meni ohi, hitto meni ohi. Nyt tehdään törppäkäännös. Oi! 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 Hitto, se oli lähellä, ettei käyty vedessä luuran kanssa edessä. Jarrutetaan taas vähän. Nyt turpoo. Aha! Brilliant! Liian voimakas. Äst! Hitto tää kaahaa niin kauheesti tällä luun. Hitto kun ei tää nyt osaa tällä luuralla mennä. Ei! Ylös vaan! Hitto kun tää nytte. Hitto kun tällä luuralla lähtee, niin kun se lähtee, niin se lähtee niin lapasesta. Tän luuran lentely, että... No hitto kun se lähtee ihan... Ei mene niinku suunnittelis. Nyt menee siitä, yes! Hitto kun se on... Toi luutalentely on ihan... Se ei olekaan niin helppo. Se ei olekaan niin helppoa kun lentää luudalla. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that... Ihme, että pysyy tuossa luuran päässä istuessa. Pystyy lentämään noin. Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get above it all, isn't it? No en mä päässyt! Että kun meni huonosti, mä pääsen ylös. Saaku, no mihin tää nyt kaahaa? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge.
Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunty ramp, but what? This is quite the tour, Everett. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Let's hurry back. In our brooms. Dismount here. Eihän se päässyt siihen. Eihän päässyt siihen vielä. No millä se laskee ton? Millä tohon laskeudutaan? Millä hitolla tää nyt laskeutuu siihen? Minä toi luuran saa pois? Vitsi, kun tästä ei pääse pois tässä luuran selästä. Noi, pääsihän siitä. And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Sai vähän kehujakin. Ei tullut... Sorry about that business with Kagawa. But you have to admit, those views were worth it. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then? If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Tossa olisi tommonen. Ei mä katson, onks täällä. Mitä täällä on? No niin. Nyt voi sitten vähän juosta Nyt voi sitten juosta vähän paremmin tolla. Kun laittaa ton... Voi juosta sitten. Se on hyvä. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Save the game.
Missä sähköposti on tullut? Okei, sähköposti on tullut. Mitä sitten pitäisi tehdä? Mennään tonne. Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Jonnekin pitäisi mennä minne? Noin. Katsotaan nyt minne pitäisi mennä. Minne tässä pitäisi nyt mennä sitten? Katsotaan sekin vielä. Mikä tässä on tää homman nimi? Mikä se tehtävä oli, minkä mä otin? Missä se proffan huone on? Onko se täällä jossakin? Proffan huone, proffan. Ei se oo tullut takaisin. Hitto, se ei oo tullut takaisin. Simply because you had one victory over Sally. Toi tuli tänne, en mä ton kanssa juttele. Revelio. Ahaa. Jee! Pitäis tehdä.
help me? Minne hitto se avain meni taas? Voi kiasaus sentään se avain menee, mulla on väärät. Oli noin väärät. Noin väärät taijatkin oli laitettu, oli tossa käytössä justiin. Väärät taijat ja saakutti kun se luikahti se avainkin nyt taas lentelee jonnekin muualle. Mihin hittoon se avain luikahti? Revelio. Professor, what can you tell me about your work at the Ministry? Your curiosity is understandable. Nonni. Well, although I can't speak in any detail of my work, I can tell you certain interesting facts. Miksi kyyryilet? Work in the Ministry's Department of Mysteries. Dangerous work at times, as you've no doubt guessed. Yes, Professor. Now, you needn't concern yourself with my injury. I made peace long ago with the fact that a sprig of dittany, once plucked, will surely begin to wilt. Katsotaas nyt mitä... You do seem to have come to terms with things rather well. It's a matter of perspective. Without saying more, perhaps whatever time I've lost was an exchange for time gained. And to dwell on such matters is a waste of the days ahead. At this point, no magic permits us to travel back in time. Perhaps one day. Yes, I can tell you that my years at the Ministry were well spent. And I'm as happy to be at Hogwarts now as I was to be in the Department of Mysteries years ago. If I may, Professor, I'm also happy that you're here at Hogwarts now. Kind of you to say. Speaking of time, perhaps yours would be best spent honing your defensive wand work. Yes, Professor. If only a new student were to help me with my sad predicament. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My Gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented 5th year to help me. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
Revelio. Revelio. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Mohoi! Revelio. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Taisin löytää pallukan. Revelio. Tässäkö jossakin olisi pallukka? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Kiivetään kattoon, onko täällä jotain. No ei se voi puhua meille. Ei se puhu. No ei semmoista koppia ole saatu. Ei me saatu mitään pallukkaa mistään. No ei sinne kiivetä nytte. Revelio. Eiks tässä missään oo? Höh. Noni, oli se siellä piilossa. Revelio.
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Tässä se pitäisi olla jossakin, mutta missä on pallukkaa? No, missä se pallukka ois? Revelio. No. Missä pallukka on? Höh. Tuola. No niin. Pallukka, pallukka, pallukka. Saatiin. Hitto se taas katos. Hitto se avain taas. Hitto. Noin. Yes. Noin mä sain läpsäytettyä sen avaimen siitä sitten. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio.
Missä hitossa tässä on se? Avain taas. Kuulostaa avaimelta jossakin. Revelio. Hyvä. Nyt avaimet pois. Lentoavaimet kiinni vaan. Yes! Yes! Nohoin! Sieltä 2 jos saatiin lisää. Menoksi ylös vaan. Kaksi palluukaa mun on pakko saada jostakin. Revelio. Nyt katsotaan, mistä mä semmosen pallukan löytäisin. Mistä mä semmosen pallukan nyt löytäisin? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
Missä tässä on pallukka? No. Missä se tässä on? Revelio. Revelio. Noin. Yes. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Tässä pitäisi olla joku pallukka jossakin. Missä se olisi? Revelio. Missä se tässä on? Tuolla! That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Noni. Nyt ne on kaikki pallukat tallessa. Sen ei tarvi sitten kysellä, että auttakaa joku, kun minä autan häntä sitten. Kaikkien pallokoitten etsimiseen. Kylläpäs ne löytyykin. Saa nyt viedä sille ne pallukat sitten. Sitten pitäisi mennä sinne itsekin sinne tiettyyn huoneeseen viemään ne tietyt merkitkin sinne laatikkoon. Nyt vois muuten. Saving in the complete. Saving in the complete. Että saadaan seivattua nyt, ettei pelit mene sitten siihen, että joutuu meneen uudestaan. Muut alkaa olla nukkumassa ja itse täällä juoksentelen täällä kesken. Täällä kauheita kyytiä juoksentelen täällä. Muut on nukkumassa ja mä vaan juoksentelen täällä käytävillä niin, että lähtee. However,
Ja vähän niinku korkkarit kopisee, kun mä juoksentelen vaan. Well, may I have my gobstones back? Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together, laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. Pitäisikö lähteä urkkimaan ja seuraamaan, minne se menee? No en mä lähde seuraan sitä. Ei seurata sitä, mihin hän menee, vaan... Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. No, mennäs nyt näyttää tietä, minne mennään. There's a secret passage just here. It's well disguised. Revelio. Mitä eikö se tullut mukaan? Hitto. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. Se oli täällä jo muka valmiina. Mitä hittoa, se oli täällä jo muka valmiina. Mä menin tästä ja se oli täällä jo muka... Tuli tänne yhtäkkiä luikahti. Juman kautsi se luikahti tänne jännästi. I should tell you. I swore to Ominous I would safeguard. Miten sä nyt luikahdit tänne, kun se ei tullut sitä... Keep this between us. Sitä kellon siitä hommasta sisään. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Hitto, se luikahti tänne niin, että lähtee. Was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate. Lego Harry Potteri voitti ajat sitten. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Et saanut apuria messiin häntä No, yhtään. someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no Katsotaan nyt, mitä tässä pitää tehdä. secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Katsotaan, mitä Slytherin, pitää one tehdä. of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them. Toi on yhtä mysteeri kuin se, miten ottaa 3 pilleriä kahdesta. Has been a perfect place to sneak off to. Kahdesti Away from päivässä. prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Onko äijä kontakti? A proper magical education ought to include all magic. Hitto kun maahassa kiertää. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair,
I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. No niin, nyt seurataan ja katsellaan mihin tässä päästään, kun yhtään ei tiedetä, että mitä tässä pitää tehdä. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Meinattiin, toikin hetti, saatiin se. Ready to actually try it out? Stick to the targets though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo card otetaan se. than that of a spell like Incendio. Ei taas tätä. Vittu, kun tää ei nyt onnistu millään. Nohoi, nyt se on siinä. Noni. Nice work. How does it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. Nyt se on siellä. Repair. That's it. I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. No niin, tuli ja vähän paukuteltiin. I swore we'd never live it down. Pistettiin vähän taikasauva paukkumaan. About that spell that's addictive. No niin, nyt katsotaan taas. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne, Ominous and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the Portkey, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. The book I found in the restricted section was missing some pages. That's about it. Pity. Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrock after you, a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Confringo!
Kylläpäs rupes velhokeppi paukkumaan siihen malliin, että ei mitään rajaa. Nyt paukuteltiin velhokeppiä aika lailla. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Actually, Sebastian brought me there, but he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please. I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place, and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. No niin, nyt se on luikautettu. Mitäs sitten pitäisi luikauttaa? Mitä sitten pitäisi luikauttaa? Kepittäjä 22. Kyllä. Luikauta Harry Potteri, Lego Harry Potteri. Pitäisikö Lego Harry Potterilla olla parta? Eikö pitäisikö Harry Potterilla olla parta? I've always said that travel broadens the mind. You should be more careful! Toi. Taas on tavarat täynnä. Tavaraluettelo on täynnä. No. Nyt. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Katsotaas nyt sitten. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Mitäs nyt sitten tapahtuu? Nyt salahuoneeseen.
What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? Hitto mikä tuoli. Juman kautta oisko tosta kunnon pelituoli. Siinä olisi kunnon pelituoli oikein kunnon nahkasella tommonen kunnon nahkatuoli, niin se voisi olla pelituoli. Siinä oli aika vanhanoloinen tuoli, niin se voisi olla pelituoli. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Oi! Oi, kun se on nyt hankalaa. Splendid. Now, cast Evanesco. Mitäs sitten? Onks mulla nyt saatavilla sitä yhtä juttua? Ei tätä. Vaan ei oo saatavilla vielä. Ton mä sain. Toi pitäis saada vielä toikin. Mulla olisi lisäportteja sitten, mutta mä en saa nyt sitä vielä. Niin mun täytyy sitten tehdä täällä yksi juttu. Noin, pitää vaihtaa se tonne. Ei hitto, se meni väärin. Nyt. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. Yes. Can't believe it's... Vähän se nyt luulee. Hänen vanha toi... Just. Give you an opportunity to explore on your own. Vanha koululaukku löytyy. Hän on innoissaan siitä. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Rebellion.
Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! No, not... That's not helpful, you worthless pile of tin. Revelio. Mitä hittoa, tänne on tehty vessanpönttö. Voi morjes. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Hitsi mikä salahuone. On kyllä pitkä ja iso salahuone. What was that? Was that a golden stitch? Perhaps you should summon your wits and find out. I hope that house elf can find us in here. Kukas soopi tuolla pyörii? Tämä! Yes. Careful. Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so... No niin. Of course, Nyt Professor löydettiin Weasley. joku tyyppi. The room of requirement will Nyt löydettiin joku hyvä tyyppi. En mä tiedä, onko tää hyvä tyyppi. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deep-seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest.
You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. This will be more useful when I have something to identify. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Katsotaan vähän paikkoja. Oi morjes, mikä tossa oli? Oi morjes, mikä paikka. Hitto, mikä paikka. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Ei sash. Mene nyt, miksei se mene lujaa? Mene, yay! Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Nohoi! No niin, ja siihen se iskeytyy.
No niin, ei kun juomia tekeen. Juomia tekeen. Voimaa saa. Nyt saadaan voimia. Äkkiä lisää vaan, että on voimaa sitten, kun tapellaan. Ei luikahda voimat kesken niin kuin siinä edellisessä kohdassa, niin hämähäkit tuli ja ritarit tulee, niin mitään lisävoimia ei ollut, niin että luikaus käy. Ja lisää vaan, niin että niitä sitten on, kun tarvitaan sitten, kun joutuu paukuttaa. Kun velhokeppiä paukuttaa, niin sit pitää olla lisävoimaakin, että voi sitten ottaa. Tehdään vielä lisää, montako niitä sitten voi olla kerralla. Tehdään vieläkin niitä. Vielä ainakin yksi. Noi, eiköhän ne riitä sitten velhovoimat nyt tällä kertaa. Noi. Eiköhän ne ollut siinä. 5 velhovoimaa, joo! Hehe, 5! Eiköhän niillä taas pärjää nyt jonkun aikaa. Tai... No mä luikatan vielä yhden velhovoiman sitten. Luikatetaan nyt yksi pieni. Eiköhän niillä pärjää sitten. No, taas luikautin lisää. Noi. 7 velhovoimaa. 7 lisävelhojuomaa. Eli 8 yhteensä. Noi. Mitäs sitten? Ne oli siinä. I don't have anything for this at the moment. Miten se vaan siinä seisoskelee? Mihin se yksi tyyppi katos? Ei kun se meni siihen kirjoitteleen mitä se kirjoittaa? Eikö se lukee? Se lukee jotain. Hitsi, mä en pääse pois täältä vielä. Miksi mä en pääse pois täältä? Miksi tätä pääse pois? Miksi ei tätä pääse pois? Pitääkö täällä tehdä sitten? Ei tätä nyt pääse pois. Eiku mitä? Ihan se tila sittelee omena. Teleporttaa itsesi pois täältä. Niinkö se oli, että What you tele? Pitääkö teleportata itsemme pois täältä? Mutta ei muuten pääse pois.
Noin. Saving complete. No. Ei voi vieläkään teleporttaa. Heh. Ei tätä voikaan teleportata minnekään. Miksi täältä ei voi teleportata minnekään? Well done. Noin. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deke has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deke tell you more when he's ready. But again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. No niin. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Noin, laitetaan kukka kasvaan siihen nyt. Noin. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Nothing to identify. For now, at least. Ai nyt tohon voi tulla sitten. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables.
Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Mihin sitä pitää koittaa? Prerequisite tasks. Do see me after class. Mitä nyt piti koittaa? Ei hitto. Professor, I have some questions about conjuration. Yes? There are so many choices. What items do you think I should conjure? I shall leave that entirely up to you. This is your space after all. I will say that a simple addition such as a wall hanging or a portrait might make the space feel unique. I think I can manage from here. Thank you. I look forward to seeing your work. This will be more useful when I have something to identify. Hetkinen, mitäs nyt pitäisi tehdä? Revelio. Ei me lähdetä meneen täältä. Eiks noita... Tää hittoo. 5 pitäis tehdä. Eiku 10, mutta mitä mun pitää nyt kattoo? Oi morjes. En voi näitäkään tehdä. Oi voi. Mitä mä nyt täällä pitää tehdä? Pitääkö lähteä vaan meneen? Revelio. Kai sitä pitää lähteä sitten meneen, kun ei tiedä mitä tässä pitäisi nyt tehdä. Mitä pitäisi tehdä? Mä tiedän mitä tässä pitäisi nyt tehdä. Mä lähden sitten menee. Lähdettiin menee vaan, kun en tiedä mitä pitäisi tehdä. Näin. Mut nyt jatketaan tätä peliä eteenpäin, niin katsotaan mitä tässä pitäisi tehdä. Kohta mä haen vähän lisää kahvia. Tähän hittoon mun pitäisi nyt tehdä. Ei mitään haju.
Mitähän pitäis nyt... Vitsi kun ei tiedä yhtään, mitä tässä pitäis nyt touhuttaa. Leviosa! Accio! Leviosa! Mistähän mä nyt noi tehtävät saisin tietää, mitä tässä, mikä tässä on nyt tää tehtävän juoni. Mitä nyt tapahtuu? No voi hemmetti, mitä tässä nyt tapahtuu? Nonni. Oi. Mihin tää nyt meni? Voi, tää nyt meni. Ei voi mitään. Peli vähän sekos. Ei voi mitään. Semmoista se on. Peli nias. Ei voi mitään. Sellaista se on. Näin se menee. Se oli sellaista. Pitää ottaa uusi peli. Peli nias. Hienoa kun peli niiaa. Ei voi muuta sanoa, kun on se kyllä hienoa kun peli niiaa. Miksi hyppäsit tyhjyyteen? En mä mitään tyhjyyteen hypännyt, kun mä en päässyt traveltaan mihinkään. Ja täältä ei pääse pois. Miksi ei tätä pääse pois? Miksi täältä ei pääse pois? Juu, missä ollaan? Peli niias. Ei voi muuta sanoa, kun pistetään pelit kiinni ja jatketaan. Pitää jatkaa. Peli niias, peli niias. Peli niias vaan. Ei voi muuta sanoa.